Laulaja, artisti Marika Kruuk, tervetuloa. Kiitos. Sä tulit ensi vuonna, 20 vuotta sitten, tunnetuksi suomalaisille, kun sä ää, voitit Euroviisut ja menit Englantiin Edean kanssa. Mitä se toi sun elämässä, se Euroviisuehdokkuus ja sitten se, että sä edustit Suomea? Ah, hyvä kysymys, mitä sitten se on 20 toi mulle. Aika, siis yleensä hän pitää olla kunnia, että sä saat edustaa omaa maata ja kaikki, mutta mut henkilökohtaisesti se oli, se oli, aika traumaattinen kokemus mulle, koska se oli mun ison pelko, että miten jos mä tein jotain virheitä tai miten jos mä niinkun pilaan niinku mun oma maan maine, että mä Mä en niin kuin, pärjää, tai niin kuin, mitä meillä kaikilla on, että sä haluat niin edustaa hyvin ja sä haluat tehdä asioita niin kuin, erittäin hyvin. Ja mä vaan muistan, että mä olin niin paniikissa, että mä ajattelen, että mä en muista siitä hetkestä yhtään mitään. Sitten, kun sä olit lavalla ja lauloit? Joo, Ai, tai siitä koko viikosta, koska se oli... Ja mä luulen, että kaikki, kaikki niin kuin, varsinkin jos sä, sä kärsit esiintymispeloista, mitä mä en ollut tiennyt, tai tietoinen kyllä, mutta mä en ole tiennyt, miten vakava se on mun esiintymispelkoa, mm. koska kaikki sanoo, että se on ihan hyvä, kun se jännität vähän, niin kuin se, mm. se, niin kuin, se on vaan hyvä asia. Mutta silloin, kun se menee liian pitkälle, että ei ei puhutaan siitä, että se on hyvä jännitys, niin, niin mulle se meni niin päinvastoin, että se on ollut mulle aika niin hankala tilanteet, että sanotaan, että mä en ole pystynyt nauttimaan. Suuri osa mun urasta, mä en, ole, mä en muista yhtäkään keikkaa, että mä olisin nauttinut. Että mä oon aina ollut paniikissa. Mutta no, eikö se nyt näy sitten se lavalla se äh, esiintyminen, kun sä esiinnyt, että sä et nauti siitä, täytyyhän sun jotenkin pysty kääntää siis niin kuin joku akseli johonkin toiseen suuntaan tai ratas toiseen suuntaan. E, e, en eihän sitä pystynyt. lavalla huomaa, että sä et nauti siitä. Joo, kyllä se huomaa. Tai periaatteessa niin kuin mä luulen, että ihminen on ohjelmoitu siitä selviytymistä, niin että Mä en ole tajunnut, että mulla on ollut panikikohtauksia joka ikinen kerta, joka ikinen esitys, joka Oikeasti. ikinen tilanne, mitä mä oon tehnyt. Sanotaan, se alkoi, kun mä olin kuusi silloin se niinku pelko alkoi. Ja sitten se oli jatkunut ja jatkunut, ja sehän johtuu siitä, että mun kroppa romahti totaalisesti. Ja, ja mä tiesin sitten, että okei, että nyt mä oon saanut sairaus, joka totaalisesti... Niinku kaikki loppuu siihen. Mikä, joo, mä muistan, että sä kerroit siitä sairaudesta. Mikä se, se olikaan? Öö, mä sain selkä ydin niin neste, niin kun kaikki oli tulehtunut Just koko joo. niin ja joo. päässä, niin, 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 silloin lääkärit ei pystynyt tekemään mitään. Ja mä tajusin siinä hetkessä, että mä oon vastuu tästä tilanteesta. Mä en ole pystynyt selvittämään, mikä mun ongelma on ja miksi mä oon niin peloissa. Ja, ja mä oon aina ajatellut, että jos sulla on pelkoja, että kyllä se siitä, kun mä vaan Mä vaan teen ja mä, mä mm. voitan sitä jossain mm. vaiheessa, Mut se oli niin syvä, että mä oon joutunut niinku, rakentaa ihan uusi pohja ja, ja rakentaa niinku, kaikki palikat mun elämässä uudestaan. Niin kyllä siis se Euroviis oli, oli semmoinen koladus, niinku, että sehän olisi pitänyt olla se, se paikka, niin kuin nimenomaan sit sanon, että, että, että silloin sä pääsit julkisuuteen ja silloin sun pitää alkaa niinku, nauttia, mutta silloin se alkoi se helvetti mulle. Niin kuin täysin 20 helvetti. 20 vuotta helvettiä vai? Joo. Eikä. Ei kun tää on ihan totta. No, me, si no Koska... nyt kun sä puhut näin, niin kukaan soita sulle ja pyydä sua laulamaan. Sulla on ollut keikkoja vaikka kuinka paljon. Sä oot ollut teatterin mutta lavalla, siis... sä oot ollut vaikka missä. Joo, näiden vuosikin, se on totta. Mutta me... sitten, sit, jos mä oon rehellinen, jos mä sanon, että jos sulla on intohimo ja sä rakastat laulamista ja rakastat kaikkea, mm. niin sä selviydyt tilanteesta. Niinku, ja jotkus, niinku, jotkut pelot on vaan niin sä et pysty niin katsoa itse peiliin. Ja, ja, mulla oli niin hankala, että mulla oli niin esiintymisiä, niin varsinkin arenakeikat, missä mä olin vuoden. Mä en pystynyt menemään nukkumaan. Joka ikinen ilta mä mietin, että kohta on se päivä, kun mä joudun menemään just siihen tilanteeseen. Ja siis, se oli niin kammottava, että mä olin ihan... No, mutta tuli se sen takia se sun selkäydin koko tämä että tietysti no, sehän, siis se stressi, mitä se tuottaa krokalle. no, Miten sä pääsit siitä, sä oot edelleenkin, mutta miten, pakkohan sun on jotenkin pystynyt työstämään sitä, oletko sä käynyt jossain terapiasta tai jossain tällaisessa? No siinä on aika, aika mielenkiintoinen niin kuin, aspekti. Mä en ole käynyt terapiassa, eikä koskaan käyttänyt lääkkeet, koska Joo. mä oon aina tiennyt, että lääkkeet... Ne niin pahentaa kun, mun mielestä. Tai... Koska sä et voi päättää, että mikä tunteet mm. sä tunnet. Ja. Tunnet sä hyviä tunteita vai pahoja, ne leikkaa kaikki niin kuin, mm. että yhtä et mä oon tiennyt, että okei. Okay. Ja mä oon ottanut sen enemmän niin haaste, okei, okay, mä rakastan laulamista, tämä on mun niinku tehtävä, mä haluan, että mä laulaa ja mä haluan myöskin nauttia. Niin mä oon joutunut kääntämään sen, että nyt kun sä kysyt multa, mä voin sanoa, että tämä hetki, missä mä oon nyt elämässä, tämä on niin kuin parantumishetki, on kestänyt mulle monta monta vuotta ja kiitos, että mä oon sulla saanut perheen ja lapset ja kaikki, on tehnyt, että Tänä päivänä mun katsoa peiliin ja sanoa, että mä, mä rakastan itteeni, mä oon niin ylpeä, että mä oon ollut niin rohkea ja mä oon mennyt, vaikka mä oon ollut aivan hukassa niin, kuin niin monessa tilanteessa, mutta silti mä en ole antanut koskaan periksi. Mm.